toista kertaa kun päästiin jarruttelemaan, oikeastaan oli korjattu ne viet, mitä oli luullut, että oli ollut, ja siellä oli laskettu ahtopaineet niin alas kuin pystyy, että pääsee ajelemaan kierrosalueen yli, tai sen yli, mitä oli aikaisemmin ollut misfirea. No on tuon sama sytkäpätkäisy samalla kierrosnopeudella kuin aikaisemmin. Joo. Työtettiin triggeritietoja. Eihän tää heittele ollenkaan, mitä tää voi olla? Tää pätkii 6/2. No pintajengi. Sekin putosi aina moottorilla. Alumiini antaa anteeksi. Mulla oli 0,4 jousi kiinni ja se ahtoi jotain 2,2 baaria tai 2 kiloa rajoittajalla. No saatiin kuitenkin matalalla lahtopaineella tai suhteellisen matalalla lahtopaineella laittuu sitten sinne 7600, mikä on tietysti vähän matala tommoselle moottorille vielä. Ja saatiin jollain tavalla perusmappi, että sen sai silleen toimimaan jollain tavalla alueella kuin alueella. Tästä tulee tän näköinen. Tuossa kadulla mittailin sitten pakopaineita ja totesin, että portti ei vaan yksinkertaisesti virtaa. Siis alun perin kun mä tein sen pakosarjan, niin koitin tehdä ne kollektorin primäärit sen verran pienossa tai siis loivassa kulmassa, että se tulisi kaikki sinne turbiinille suoraan se energia. Ja niinhän se itse asiassa kävikin, että koska periaatteessa olisi voinut ajaa ilman porttiikin, niin se olisi ahtanut siinä mitä olisi ahtanut. Suunnitelmiin muutos. Joo, onni veto mulla ahtoputki auki. Ahtoputki irti. Joo, ihan varmasti. Alright. Oli. Kenttähuolto numero. Kuuluva. Ei tää paljon oo vuotanut, koska portti aukeaa silti saman tien kun antaa hanaa. Mä ajattelin, että vittu ihmis suhina tossa käy aina. Onneksi otin työkalut vessiin. Mikä tuo sipsutus on? Siikaat ne on ja ruttennään pahasti pahasti. Mitähän tuo sipsuttaa nyt? Noniin, hyvä. Joo, tuolla sunnuntain puolella se ensi viikolla kaikki rakastama Gata Bil. Ilmeni semmosia pieniä probleemia, että tuo ahtopaine vaeltelee vähän miten sattuu. Et luultavasti portti loppuu kesken. Tuottaa liikaa pakokaasuja toisin sanoen. Ja se piti sit fiksaa tällaiselle, laittaa toinen portti viereen. Siinä on pikku projekti, kun piti hitsaa pakosarjaa ja kaikki ja screamerit ja vehkeet ja pelit ja näin. Koitin korjata vielä sille, että laitetaan toinen portti siihen viereen. Eli jos 246 venttiiliä, mikä tietysti sitten taas ehkä vähän ylimitoissaan, mutta
mä sanoin duunissa, että ilmoitin, että nyt on vähän ehkä kiireisen puoleinen aikataulu, että hirveästi ei töihin kerkeä. Ja se onneksi oli ihan ok. Mä otin viikon vielä etukäteen kesälomia, että pääsi rakentamaan loppuun ennen Gaattebiiliä kaikki mitä tarvii. Ja silloin tuli asennettu toinen portti ja yhdistetty kaksi Screameria yhteen. Sitten tuli aika tiukka nippu itse asiassa. Toi koko pakosarja ahdin ja portti, toi kokonaisuus, niin oli ensinnäkin vähän vaikea sovittaa sinne ja siksi toiseksi ne kaikki putket menikin sitten, muun muassa Screamer ja portit meni aika läheltä, kaikki tämmöisiä pieniä fataaleja komponentteja, mikä riski oli otettava, koska se ei muuten vaan mahu sinne ylipäätänsä. Joo, 2 kiloa. On melkein kiinni. Nyt meni kiinni. Hop. 2. Voi tällä 3 päivää ennen reissu. Nukuttaa vielä moottori. No mikäs vika siinä perseessä? On. Joo, en tiedä. Mitäs mä tällä nyt oikein teen sitten?